Heipä hei ja hyvää iltaa. Mikä on tämä järjetön klusteri kaikkea mahdollista ruudulla? No tämä on toinen puoli lentosimuloinnista. Tämä ei ole lentämisen simulointia, tämä on lennon johdon simulointia. Tässä tapauksessa erityisesti sen simulointia, että olemme yhdistetty ground control ja tower. Me ollaan siis tower ja ground, eli me vastataan lähdöistä ja tuloista, ja sen lisäksi me ohjataan koneita kentällä. Ja jos katsoo, että jumaliste, tässä on paljon kamaa tässä ruudulla, niin tämä on kaikki tarpeellista. Tämä on niistä kaikkien turhin, mutta vie kaikkien eniten tilaa. Se on ylhäältä puolelta kartta. Ja muistaakseni tässä oli se, että mä en tiedä mille rampille nämä tulevat lentokoneet on menossa muuta kuin tosta isosta ruudusta. Sen takia sen täytyy olla niin iso. Hyvin epäkäytännöllistä mun mielestä. Siis mä oon kuunnellut paljon lennonjohtoa. Oikeasti se ground controller kysyisi koneelta, että hei, mihin te olette menossa tänään, ja se olisi sillä selvä. Tässä ei ole sitä optiota, mutta se, mikä tässä on hienoa, niin tämä toimii ääniohjauksella, joten mä oikeasti voin jutella niille tuleville ja meneville koneille. Minulla on iso kuppi kahvia, tai tuoppi kahvia. Tässä puhutaan paljon. Mä en ole tehnyt tätä tosi pitkään aikaan, ja muistaakseni nämä koneet on tässä harmillisen aivokuolleita, mikä aiheuttaa omia ongelmiaan, mutta katsotaan, mitä meille käy. Mulla on myöskin vettä, koska tämä on hyvin epärealistinen siinä mielessä, että oikeasti näin isolla kentällä, ja koska tämä on näin selkeästi kahdessa segmentissä, niin tässä olisi ainakin kaksi ground controlleria ja ainakin yksi tower controller, eli mä teen nyt oikeasti kolmen ihmisen työt, ja se ei ole kauhean realistista, ja sitten kun noi on aivokuolleita noi koneet, unohdin, että mun täytyy pitää näitä ihan kunnolla päässä, niin katsotaan mitä käy. Jos te näette tämän, niin mä onnistuin ekalla kerralla tekemään tämän oikein. Mä en tiedä sitä vielä, te tiedätte. Äänen tunnistus on päällä, se on tabulaattoriin sidottu. Katsotaan, miten meikin käypi. Aluksi rauhallisempaa, koska tämä alkaa nollasta. Varsinaisesti tässä mun käsittääkseni ei ole sellaista nousevaa vaikeuskäyrää, mutta käytännössä se nouseva vaikeuskäyrä tulee siitä, että kun me lähdetään siitä, että täällä ei ole ketään, niin sitten kun niitä alkaa tulla enemmän, niin sitten siitä tulee koko ajan vaan hankalampaa ja hankalampaa. Ai katso, time on UTC, eli mä oon keskellä yötä. No ilman, koska täällä on turha rauhallista. No, näettepähän. Yes, I want to exit. Hetkinen, LAX on UTC plus 10, eli jos me halutaan olla siellä kello 11, niin meidän täytyy olla siellä UTC tai kello 21. Se on onneksi ainakin aika helppo laskea. Muistan noiden ikkunoiden paikat. Ole kiltti. Jännitys. Katson samalla, että kaikki menee tuolta niin kuin pitääkin. Kyllä menee. Tuossa on tosiaan meidän lentokenttäkartta. Sekin on aika oleellinen. Ja ei se muistanut. Sä joudut odottaa hetken. Okei, elikkä. No niin.
Font-sizea aina isommaksi. Southwest 986, taxi to runway 24 left via Delta, Delta 7, hold short of Victor. Mitäköhän mä, elikkä mä siis sanoin sille, kun se lähtee tosta, niin se menee, itse asiassa niin se on tuolla asti, joten se olisi niin kuin, olisin voinut sanoa Delta 7. Okei. Okay. Joo. Niin, elikkä Delta 7, ja sitten mä sanoin hold short of Victor, mutta se ei ottanut sitä, joten Southwest 986, hold short of Victor. Southwest 986, hold short of Victor. Aha, no niin. Äänitunnistus. Southwest 986, hold short of Victor. Victor. Yeah. No älä sitten hold short. United 116. Taxi to runway 24 left via Charlie Sierra, hold short of Victor. Ai niin, tässä on tää, että Sierra on ihan saatanallinen jumi, koska toinen paikka, mistä ne pääsee, on Alfa Alfa, joten mä, niin, no ne, jotka tulee, niin ne menee Alfa Alfaan, ne, jotka lähtee, menee Sierraan. Selkeä. Tässä on hyvä olla suunnitelma, koska muuten tämä menee ihan mahdottomaksi, tämä homma. Tämä on aika monta vuotta vanha, tämä simulaattori, mutta ei se sinänsä ole vanhentunut, koska firmat on aika pitkälti samoja. Southwest 986, cleared for takeoff. Eli tuolta mä näen, missä ne on menossa, sitten mä näkisin sen myös tästä, mutta tässä ei ole, operationaalisesti tästä ei ole niin paljon hyötyä. Joten, katsotaan jos mä... Ai, ei tätä saa zoomattua, mutta ei yhtään kauemmas, voi perse. Voi perse! Koska mun pitäisi nähdä enemmän tonne päin. Sieltä mä teen Southwest. Southwest on 733. Ja siinä mielessä tämä on kuitenkin helpompi, koska täällä ei ole muuta liikennettä kuin lentokoneita. Oikeasti ground controllerit, ne hallitsee myöskin näitä kaikenlaisia autoja, kaikenlaista muutakin liikennettä. Ja se on kaikki menee, miksi toi toimii? Mä mietin, että kun mulla on nyt päällimmäisenä toi Adobe, niin toimiks toi, pystynkö mä sanelemaan tolle? Southwest 986, contact departure. Ja se hävii silloin mun huolista, kun mä sanon, että contact departure ja good day! Good day to you, sir! Mut joo, siellä olisi kaikenlaisia, menis huoltoautoja ja menis lentokentän näitä tukitoimiautoja ja kaikenlaista siellä menis, josta mun myöskin pitäisi olla huolissaan. Mutta se, kun mä oon kuunnellut paljon nyt lennonjohtoa, niin se on, se todella, todella, todella auttaa, että on jonkinlainen suunnitelma. Ja mä katsoin jonkun aikaa tätä lentokenttäkarttaa, ja mulla on jonkinlainen suunnitelma. Mä en välttämättä sano, että se on hyvä suunnitelma, mutta se on ihan totaalisesti suunnitelma. Southwest 1241, taxi to runway 24 left via Delta 7.
Mä oon itse asiassa miettinyt joskus, että mä ehkä haluaisin olla lennonjohdossa hommissa. Ja periaatteessa mulla olisi siihen kaikki edellytykset, paitsi lukion pitkä matikka. Ei tarvi olla käynyt lukiota, mutta on tehnyt... Two for left. Okei, katsotaan kumpi teistä. Miksi mun takia sun täytyy olla one way, two for left? Miksi se on? Air France 66, switch to runway 24 right. No ei sitten. No kaikilla on sama ääni. Mielestäni ne kaikki äänet muistuttaa kovasti mun muistuttaa mun tietokoneen oletus puhesyntetisaattoria. Southwest 1241 cleared for takeoff. Okei. Nyt on se, että mä en muista millä vauhdilla nää toimii ja tehtiinkö tää pois sieltä ennen kuin tuo Air France tulee sieltä. Mutta sen pitäisi ehtiä, koska se on 15 mailin päässä. Ehtii kevyesti. Se on heavy vielä. Minkä takia se ei muuten sanonut, että heavy? Vai sanoiko se? Harmi, että historia toimii niin huonosti. No niin, Southwest tehtiin hyvin. Unitedia mä en ehdi saada sinne. Toinen, mikä tässä on haaste, on se, että yritäpä muistaa nyt näistä sitten kaikista, että mitkä on noiden kolmikirjaimisten lyhenteiden kutsumanimet. Tässäkin on se, että oikeassa elämässä kontrolleri kysyy, jos ne ei ole ihan varmoja. Air France 66, clear to land. Southwest 1241, contact departure. Joo, United saa odottaa. Eli meillä on käytössä 24 left ja 24 right. Sen takia mä oon asettellut tämänkin silleen, että mun ei oikeastaan tarvitse tästä puolesta kenttää välittää mitään. Täällä on kaikkea tällaista. Sitten jos täältä lähtee, vaikka Atlantic Aviationilta lähtee joku, tai Landmarkilta lähtee joku pikkukone, niin mä en itse asiassa tiedä, voisinko mä lähettää ne tältä. Mutta oikeaan elämään verrattuna mulla on myöskin huomattavasti vähemmän informaatiota senkin lisäksi, että mä en tiedä, mihin portille nämä tulijat on menossa. Niin mä en myöskään tiedä, että mikä on näiden departure. Joten mä en tiedä, mihin suuntaan ne on lähdössä. Esimerkiksi, jos täältä mä haluaisin lähettääkin jonkun 25 leftiltä. Mä en voi lähettää 25 leftiltä, jos täältä on lähtemässä vaikka joku raskas kone, eli mä tiedän, että se kääntyy tonne. Ja mä en voi itse antaa sitä ohjetta. Niin, sen kerran simulaatio on simulaatio. Oikeassa elämässä sä voit jutella ihmisten kanssa, kysyä, että hei, mitä vittua te oikein meinaatte. Katsotaan, jos tää toimisi näin. Oliko täällä joku? Siellä on mun lärvi. Joo. Oliko siellä jotain muuta? Ei siellä tainnut olla. Katsotaan, jos mä tälleen pääsisin, koska muistaakseni se oli tosiaan niin, että semmonen ei tarvitse pitää noin tiukassa zoomissa. Toi olisi ehkä ehtinyt lähteä, mutta nää on niitä. Mä en oo pari vuoteen tätä tehnyt, niin. Tässä on myöskin hyvin presiis tämä, miten tälle sanelee nämä ohjeet. Oikeassa elämässä jälleen kerran sä puhut ihmisille, joten ne ei ole niin nuukia ja voi heittää vaikka vähän läppää.
läppää, mutta jos nyt mä sanon Air France 66, heitäpä ympäri, niin se ei tajua mistään mitään. Uh-huh. Redwood, missä sä te ootte? Okay. Redwood 203, clear to land. Okei, ja heti kun toi Air France on laskeutunut, niin sit mä annan Unitedin mennä tonne. Niin, tässä mä en voi myöskään sanoa caution wake turbulence. Se on niinku siistein juttu, mitä voi sanoa, caution wake turbulence. Sieltä tulee Air France 66. Sitten kun se ilmestyy tänne, niin tietää, että se on lähellä. Sieltä se tulee. Ja onneksi näitä voi... Näitä kutsuja voi siirtää, koska siinä vaiheessa, kun rupeaa tulemaan kiire, niin näitä on tosi paljon. Ja se on ihan hullua, kun kuuntelee joidenkin tosi kiireisten lentokenttien näitä lennonjohtajien ihan taukoamaton puhetulla. United 116, line up and wait. Ja sitten katsotaan. Oliko se niin, että jos mä klikkaan tota, niin se näyttää, mihin se on menossa. Where are you going? Ei vittu, ei se näytä. Mistä mä tiedän, mihin se on menossa? Lukiks täältä jossain? Heavy 2 for left, 2105, 3125. Mikä on 3125? Mikä toi numero on? Hetkinen, tähän oli joku keino kyllä, miten sen sai näkyviin. Ah, se oli sittenkin täällä. Eli mä en tarvitse tätä näyttää ollenkaan. Se on hyvä, koska sit mä voin laittaa tän tähän paljon isommaksi. United 116 cleared for takeoff. Okei. Okay. Eli. Elikkä se on... Hetkinen. Onks toi nyt... Delta 8, mihin se on menossa. Kyllä, Air France 66, taxi to the ramp via Echo, hold short of Delta. Okei, okay. Se meni väärin. Oliko se niin, että hold shortit täytyy olla eri ohje tässä? Air France 66... Joo. Mietitään, miten se meni. Air France 66, taxi to the ramp via Echo. Air France 66, hold short of Delta. Of Delta. Air France 66, hold short of Delta. Air France 66, hold short of Delta. For fuck's sakes. Air France 66, hold short of Delta. Oh, for fuck's sake. Katsotaas. Manual. Nyt sen verran, että mä... Muistutan itselleni sen, joo, en mä tarvii accessibilityä, vaikka mä oonkin aika dorka muuten. Southwest 7338, taxi to 24 left. Oh, for fuck's sakes, niinhän se olikin. Tästä tulee se, että mä oon tottunut kuuntelemaan nyt niitä oikeita, niin
Southwest, Southwest 7338, taxi to runway 27 left. 27 left. There is no 7 left. Southwest 7338, taxi to runway 27 left. Nyt se on 6 left ton mukaan. We don't have a 6 left. Southwest 7338, taxi to runway 24 left. Niinhän se olikin. Se oli 24 left. Okei. Okay. My bad. Myönnetään, että oikeassa elämässä ei varmaan olisi ihan kauheasti tilanteita, missä tota noin tower unohtaa, että mikä niiden kiitoratojen numero on. Okei, okay, ketä sieltä on tulossa? Southwest 3814, clear to land. Jaha. Southwest 3814, clear to land. Ja tää scrollailee aina, kun mä painan. Joo. Delta oli oikein. Hold short. Come on, hold short. Eikö täällä on näitä? Ne on siinä optioissa on hienosti ne kaikki selkeämmin. Muistaakseni täälläkin kyllä on jossain. Kun ne on muuten tuossa kuvassa, katsotaas. Onko se tarpeeksi isolla resolla, että... Hold position... Hold short of. Hold short of delta. Sen pitäisi olla aika selkeätä. Okei. Nyt mä oon ihan hukassa, että mitäs meillä on. United 116, contact departure. Okei, ja toi on tulossa tuolta. Toi on laskeutunut. Air France on menossa tonne, eli kaikki on konniksessa. Kyllä. Vai onko? Niin, Redwood on tossa. Yes. Kukas sä olit? Southwest 7338, line up and wait. Elikkä toi, ja sitten departure rate, se on ainoa departure, joten mä annan sen mennä ensin. Southwest 7338, cleared for takeoff. Koska mä siis haluan, että ne menee niin kuin, kun Redwood on menossa, mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tonne. Mä haluan, että ne menee ekoa pitkin, ja sinne kääntyy kohti niiden terminaalia, mutta ne pysähtyy ennen deltaa. Koska, jos mä en pysäytä niitä ennen deltaa, niin jos täältä on lähössä jotakuta, niin siitä tulee kaos. Mutta Air France, se pääsi kuin pälkähästä, koska Redwood 203, taxi to the ramp via Echo. Toikin on tulossa raitille. Kokeillaan uudesta. Redwood 203, hold short of delta. Delta. Jostain syystä. What the fuck was your call sign? Piedmont? Piedmont 0162, taxi to 27 left via Sierra Delta. Mä sanonut
Terminal. Oh, for fuck's sakes. Ai niin, mutta sä oot myöskin tuolla. Ilmankos. Joo. Sorted. Ihan selkeästi tää on. Piedmont 0162, taxi to runway 27 left via Delta. Land 601, taxi to runway 27 left via Sierra Delta. Ja tämän takia mä haluan, että ne... what? More logical routing to the terminal / runway. Kyllä sun pitäisi tietää. Mikä ongelma on Sierra Deltassa? Eikö niin? Okei. Okay. Land 601, taxi to runway 24 left via Sierra Delta. Sierra at Delta? What? Land 601, taxi to runway 24 left. Ah, for fuck's sakes. Land 601, taxi to runway 24 left via Sierra Delta. Mitä sinä sanot? 25 left viimeksi, siksi se oli sille. Jos ne nyt sanoo, että request more logical, niin sitten mä sanon, että your logic fails you. Redwood 203, hold short of Delta. Okei, nyt täytyy katsoa sieltä ohjeesta, että mikä oli tuon deltan, koska se ei jostain syystä ymmärrä, kun mä sanon delta, mikä nyt ei kuitenkaan ole kauhean, mä mun mielestä en lausu sitä kauhean epäselvästi, mutta onneksi niille kaikille on pikanäppäimet, niin mä voin käyttää pikanäppäimiä sitten hold shorteihin, koska ei näköjään ole kauheasti vaihtoehtoja. Collision alert. Okay. Who the fuck is going where? Kuka toi on ja mitä se tekee tuolla? Se on minus 500 pistettä sen takia, että Piedmont... Taxi to runway 24 left via Sierra... What? Ei, kun toi on eri. 6 left. Minkä helvetin takia se on menossa 6 leftiin? Okei. Oh. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei. Okay. Are you sure you want to exit? Yes. Koska me startataan uudestaan. Katsotaas. Mennään vielä kiireisempään aikaan, niin sitten tulee mahdollisimman fiksua. Laitoin siis arrivalit ja departureit puoleen väliin. Laitetaan vähän enemmän. Tulee varmasti mahdollisimman helppoa. Apply. Ja joo. Noin aktiiviset. Siis mä voisin laittaa, koska että laskeutujat tulee leftille. Eikö rightille? Eikö leftille? Ei siinä ole mitään järkeä kumminkin. Joo, sitten mennään. We begin again! Tää on ihan tyypillistä. Kuinka kauan me ollaan menty? Puoli tuntia. Okei. Okay. Mennään toinen mokoma, ainakin. Niin, piti katsoa. Oh,
hold short of on alt s. Hetkinen, mä tarviin mun kartan. Eagle flight 3012, taxi to runway 24 left via Sierra Echo. No muuten sanoin sille myöskin, että taxi via Delta. Koska Delta on tohon suuntaan ja Echo on tohon suuntaan, niin mitä helvettiä se teki Echolla, se Piedmont? Neo 4634, clear to land. Yep. Southwest 2217, taxi to runway 27 left. Equal 24 left. Don't send that. Don't send that. No, don't taxi to runway 7 left. Southwest 2217, taxi to runway 24 left. Okei, mikä helvetti on voi? Noni. Nyt on tuttu hektisyys. Mikä on voi? Voin toi call sign. Ja noin tullut raitille, se on hyvä. United 49er, clear to land. Okay, American 22, taxi to runway 24 left via Sierra Echo. United 47, taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Olikohan toi voi sitten noita neroja? Nero. Nero 915. Ei. En mä tiiä. No näin hankalia. Sitten mä saan tosta ton, mut sit mä en muista, että miten... Mitkä on taxi to runway? Taxi to runway... On alt ja jotain. Se on vähän huono, että ei oo... Mikä helvetti on ton voin call sign? En mä tiedä. Ja oikeesti voi sanoa, että Victor... Jaha. Mikä se on? Skywest 4313, taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Okei, se otti vaan Sierran. Sovitaan, että se on sitten vaan Sierra. Okei, Southwest 2217, cleared for takeoff. Ja mä oon molemmat inboundit, mä oon clearannut, mutta mikä helvetti on ton voin? What? Mä lähetin sille tahallaan ihan dorkan viestin.
että se sanoisi sen call signin, mutta... Mikä se oli? En mä sanonut mitään selvää. Okei, mikä se on? Delta 40, taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Mikael, Volaris Niner 15, taxi to runway 24 left via Echo. Volares. Okei. Okay. I have no clue what that is. Okei, okay, mikäs täällä on? Nero 7444, taxi to runway 24 left via... Missä sä oot? Missä sä oot? Missä se on? Onko se nyt noita? Zoom, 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 zoom. Ah, se on toita. Nero 7544, taxi to runway 25 left. Se saa mennä tonne ihan eri paikkaan kuin missä on nämä isot koneet. Skywest 4313, hold position. Huomaatko, olin ihan. Skywest 4313, continue taxi. Skywest 4313, continue taxi. Okei, ja sitten... Southwest 2217, contact departure. Okei, sitten siellä on tulossa 24 leftille, mistä mä en tykkää, mutta Eagle Flight 3012, cleared for takeoff. Okei, Volaris on Deltalla. Saanko olla Deltalla? Mitä mä mietin tänne? En mä muista. Toi meni, onks toi Zululla? On. Zulu, Echo, Alpha, Alpha ja sit se ihan sama, mitä se menee. Kautta se menee sen jälkeen. Okei, mites meidän tulevat? Speedbird 283, clear to land. Okei, sieltä tulee United. Kuka sä oot? Valerius 915, line up and wait. Nero 4634, taxi to ramp via Alpha Alpha. Tuolla on United, Eagle Flight 3012, contact departure. Sitten odotetaan, että toi menee yli. United saa mennä Alpha Alphalle. Mutta ensin... Tää saa lähteä. Eagle Flight on tulossa leftille, mutta se on vielä aika kaukana. Volaris 915, cleared for takeoff. American 22, line up and wait. Täytyy vaan saada nämä kaikki kulkemaan silleen, että ne ei törmäile toisiinsa. It's... That simple! Okei, okay, United, mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tuonne, loistavaa. Koska Alpha Alpha Bravo on.
United 49 taxi to ramp via Alpha Alpha Charlie. Ei Charlie, kun se toinen. Bravo. Alpha Alpha Charlie. Mä korjasin sen näppäimistölle ja mä korjasin sen samalla tavalla väärin. United 49er taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. United 49er hold short of Charlie. Se ei hold shorteja, se ei vaan ota, mikä on ongelma. Ongelma, ongelma, ongelma. American 22 cleared for takeoff. American 22 cleared for takeoff. Okei, okay, ja sitten meillä oli tulossa 24 leftille Eagle Flight, joka on tossa. Ja Speedbird on saanut clearancein. American 2445 clear to land. 24 rightilla te saatte tehdä ihan mitä te haluatte tehdä. Sorry, osuin. Osuin, eli nyt on Eagle Flight 3017 clear to land. Valerius 915 contact departure. Okei, eli nyt odotetaan, että Eagle Flight laskeutuu ennen kuin mä päästän ketään mihinkään. Ja noi United ja Nero, ne menee oikeata reittiä. Mitäs täällä on? United 5276 taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Jaha. United 5276 taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Mikäs tää on? Frontier Flight. Frontier Flight 9657 taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Okei, jostain syystä Speedbird meni tonne asti. Missä se on se Eagle Flight? No se on nyt tossa. American 22 contact departure. Tästä täytyy tosissaan seurata kaikkea, joka suuntaan, mutta tämä on aika kivaa. Ja tuntuu, että tämä ei ole ihan niin aivokuollut kuin tämä oli aikaisemmin. Okei, kuka sä oot? Sä oot seuraavaksi Eagle Flightin laskeutumisen jälkeen. Niin, ja Speedbird täytyy päästää tosta läpi sitten. Mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tonne, eli Echo. Joo. Ja täytyy hold short -ohjeet koittaa vielä niin kuin, vielä enemmän niin kuin, vääntää rautalangasta. Katsotaan, United 49. United 49er hold short of Charlie. United 49er hold short of Charlie. Mä en usko, että ton selkeämmin voi enää lausua. Joten, mikäköhän olisi hold short? Clear to land on run. Whoops. No, I don't want to exit. Runway clear to land. Miss on hold short. Taxi to terminal. Taxi to apron. Taxi to ramp. Runway taxiway. Hold short. A. Okei, okay, Delta saa odotella hetken. Mihin sä olit menossa? Okei. Okay. Speedbird 2A3, taxi to ramp via Echo. United 47, line up and wait. Mihin sä oot menossa?
Okei. Laitoin sut menemään ekoa tohon suuntaan. Miten me saadaan sut tonne? Saadaan sut menemään tota kautta sinne. Eagle Flight 317, taxi to ramp via Romeo Bravo. Jaha. United 47, cleared for takeoff. Delta 40, line up and wait. Kuinka vaikea on puhua? United for a Niner, hold short of Charlie. Ei sitten. Hold short of on näköjään kauhean vaikea. Southwest 781, clear to land. Delta 40, cleared for takeoff. United 47, contact departure. Se on tuolla. Ei, mihin se Eagle Flight oli menossa? Eagle Flight oli mennyt tonne. Eagle Flight 3017, taxi to ramp via Romeo Charlie. Zulu Charlie, no ei vittu Zulu Charlie. Kuinka helvetin dorka voi joku olla? No, I don't blame you. Okei, kuka se oli tulossa 24 leftille? Delta 1855 cleared to land. Okay, Delta 40 contact departure. Okei, sitten. Okei, nyt mulla on British Airways menossa just oikeaan paikkaan. Hyvä. Eagle Fly 3017, taxi to ramp via Echo Alpha Alpha. Ei Tango Alpha Alpha, kun Echo Alpha Alpha. Ja Amerikan, toivottavasti sä oot menossa tohon suuntaan. Oot, mahtavaa! Mut mä en voi päästä sua tosta vielä yli. United 49 on mennyt sinne. United 748 taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Skywest 6487 clear to land. Ja jonoja. Niitä syntyy oikeassa elämässä ja ne on huomattavan pitkiä. Okei, missäs me ollaan? Joku oli laskeutumassa Delta, toi on laskeutumassa, laitetaan tuossakin fonttia suosiolla isommaksi. Toi on laskeutumassa, annetaan sen tulla ensin, sitten me päästään Amerikanin läpi ja sitten on sun vuoro lähteä. Ja sä oot menossa tonne, hyvä, sä oot menossa tonne, hyvä. Tämä on yllättävän hanskassa. Ja kaikki, jotka on tulossa, ne on saanut luvan laskeutua. Nyt vaan kun tulisi toi Delta, niin me saadaan purettua toi, koska sitten sinne on tulossa kaksi 24 rightille. Jos tekee tämmöistä, niin pitää todellakin tarkkaan osata nämä
radioaakkoset. Mitäköhän toi on kattonut, että mä mukaan... Skywest, kuka missä? Häh? Ei, en mä halua sulle sen puhua vielä mitään. Pysyt siinä. Jaha. Eagle Fly 3009er, taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Is Sierra Tango or Sierra Echo? Asiana on AAR, okei. Okay. Sun on yes. Sun on yes. Yes. Tuolla on tullut kaksi Skywest, joku Southwest ja Skywest. Sitten tulee Asiana. Okei. Okay. Kunhan mä sanon, American 2445, taxi to ramp via Alpha Alpha Echo. No ei Echo, kun... Bravo. Okei. Okay. Sitten kun se on mennyt, Skywest 4313, line up and wait. Okei, mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tonne, elikkä Delta 1855, taxi to ramp via Echo, Alpha Alpha, Bravo. Okei, kuka on tulossa mihin? Joku on tulossa nyt ihan lähelle, se on toi Southwest 7. Älkää nyt tulko leftille, kun right olisi niin paljon kätevämpi. Ei maha mitään, ei maha mitään. Skywest 4313, cleared for takeoff. Okei, eli missä se on seuraava American, joka on tulossa leftille. 204 on tulossa leftille, mutta mä en saada ehkä pari sitä ennen. Kukas toi on? Frontier 9657, line up and wait. Ah, Skywest, mihin sä oot menossa? Mikä sä oot? CRJ! Ei, kun sä olit lähössä. Okei, hyväksytään. Southwest 72, mikä sä oot? 737, miksi sä menet noin kauas? Jumalauta, älä nyt, expedite, eikö mikä se oli se, kun piti olla se vacate runway. Fuck off, expedite your vacation. Ei. Se ei ole oikein myöskään. Mutta vaikka tämä ei näytä siltä, niin tämä on itse asiassa yllättävän hallinnassa tämä tilanne nyt. Frontier Flight 9657 cleared for takeoff. Skywest 4313 contact departure. Sitten Southwest pääsee tosta yli, ja sitten American, saa laskeutua, American 204 cleared to land. Sitten tääkin oli tullut leftille, mutta mä saan varmaan siinä välissä yhden menemään. Southwest 781. Mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tonne. Okei. Okay. Mä haluaisin, että se menisi Alfa, Alfa, Bravo, Sierra, Delta, mutta mä veikkaan, että se ei suostu menemään. Oikeassa elämässä mä sanoisin sille, että no vittu, sähän menet. Mutta... Okei, mä en yhtään muista, kuka sä oot ja miksi sä oot tulossa tänne, mutta okei.
Okay. Redwood 416, taxi to runway 24 left via Echo. Southwest 781, taxi to ramp via Alpha Alpha Charlie Sierra. Suostuisko se menee? Suostu, nyt menee, joko. Ja nyt meet sen kiitotien yli aika helvetin nopeasti, koska sieltä on tullut se Merkan. Sä oot menossa tonne, missä sä oot menossa, sä oot menossa tonne, jes, missä sä oot menossa tonne, loistavaa. Tässä on melkein jotain järkeä. Frontier Flight 9657, contact departure. Se on tuolla. Ja sit, kuka se oli seuraava, joka laskeutuu? 204. Vieläkin 204. Jumaliste. Kuka sä oot? Mitä sä haluut? Redwood 931, taxi to runway 24 left via Echo. Okei. Okay. United 5276, line up and wait. Ei ku hitto, tuolta on toi toinen Amerikan on tosi lähellä. Fuck! Okei, okay, you need to come off now. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off, fuck off, fuck off, fuck off. Et sun tarvit nyt mennä niin kauas, jumalauta. Jumalauta, toi alkaa olla aika lähellä. United 5276, cleared for takeoff. No niin. Sinne meni pisteet. Ei se mitään. American 1721, cleared to land. Joo, ei mennyt ihan nyt putkeen, mutta... 24 right, sä saat tehdä ihan mitä sä haluut. United 438, clear to land. Jos mä olisin Suomessa ja mä tietäisin, että se on suomalainen pilotti, niin mä voisin sanoa sille, että sä saat tehdä ihan mitä sä haluut, ja sä olisit tehnyt, joo, mä laskeudun. Mä olin sille, hienoa. Hyvin tehty. Just putkeen. Mihin sä oot menossa? Ei vittu, sä oot menossa tonne. American, ei kun toi oli, mikä toi oli? Asiana 204, taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo Sierra. Sitten South Eagle Flight. Eagle Flight 3009, line up and wait. Ihan sama ääni kaikilla piloteilla. Ja sitten sillä on vielä ihan sama ääni kuin Robot Womanilla Explainissa, joka kertoo millainen sää on. Aika jännä. Mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tonne. Loistavaa, koska toi on paljon helpompi paikka mulle. American 1721, taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. Ääkkää tulko leftille, se on rasittava. Skywest 6487, taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. Okei, eli se menee Zulua pitkin, sitten tää pääsee lähtee. Sitten siellä on United on tulossa rightille. Ja sitten tuolla on toinen United tulossa leftille, mutta siihen on vielä aikaa. No niin, kulkekaas nyt. American 1721, hold position.
päästän tuon ensin. Että ei nyt sen takia tule mitään, koska oikeassa elämässähän piloti tietysti tajuu, että hei, mitä jos vaikka ei törmättäisi toisiin ehdoin tahdon, mutta tässä ei voi siihen luota. Alaska 465, taxi to runway 24 left via Echo. American 1721, continue taxi. Eagle Flight 3009, cleared for takeoff. Sitten tuolla on United 5276, contact departure. Okay. Korean Air 11, cleared to land. Okei, sitten oli joku tulos 107, siihen on vielä aika. United 748, line up and wait. Ja sitten, mikäs tuolla on? Tuolla on joku, ei kun se oli tulossa, ei lähdössä. Okei. Eli 10, tätä pitää pitää silmällä. Muista, että se on se, mitä pitää pitää silmällä. Koska kaikki muut leftin laskeutujat on jo tullut. Okay, United 748 cleared for takeoff. Sitten... Mä saattaisin ehtiä saada yhden tyypin vielä siitä läpi, mutta mä en riskeeraa sitä, koska mä sain jo kerran penaltuja tästä, joten United 107, clear to land. 24 right. You can do whatever you want. Delta 2757, clear to land. Näitä täytyy tietysti vähän seurailla näitä, jotka on... Hei, kato! Ne osaa takseilla oikein! Herra jestas! Ja kuka sanoi, että tekoäly on kuollut? Onks nää kaikki tuli jo maahan? On! Yes. Eli nyt mä vähän niin kuin odottelen tuota 107. Niin sit mä saan Redwoodin pois. Ja sit mulla ei itse asiassa leftillä ookaan ketään tulossa, joten mä voin turvoa noita hillittömällä vauhdilla, eikä jonokaan oo pitkä, joten... Hei! Kyllä se tästä. Sieltä tulee 438. Yes. Niin, nää täytyy siirtää departureille. Eagle Fly 3009, contact departure. United 748, contact departure. Ja sitten... Niin, mä odotan vieläkin 107. Tää on ihan hauska simulaattori ja tuntuu, että ne on noita tekoälybugeja vähän korjailu, koska ennen siinä oli esimerkiksi se ongelma, että mä laitan ne tänne jonottaa lähtöä, niin ne vaan kolaroi toistensa perään, mutta se tapahtuu randomisti aina jonkun ajan päästä, joten se, että tapahtuuko se nytkin, niin sitä ei osaa sanoa, kuinka kauan me ollaan, tunti 3 minuuttia. Time flies when you're having fun. Ja airplanes fly when you actually clear them to take off. Onks tää niin fiksu, että on tajunnut mennä Deltalle? On, jumaliste. Mä en oo vielä kärsinyt siitä, että hold shortit ei toimi. No niin, nyt vihdoin 107 on tulossa.
Yes. Sä... United 107 on kuin tulppa, joka on päästetty irti. Mikäs se oli? Continental 1503 taxi to runway 24 left via Sierra Echo. Okei, okay, United, mihin sä oot menossa? Sä oot menossa tuonne. Loistavaa. United 107 taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. United 438 taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. Redwood 416, line up and wait. Ja ton takia bravo, koska jos tulee Charlieta tähän suuntaan, niin blanka blanka. Tai siis nää on. Nää on bravolla, jotta Charlie on vapaa noille. Yes. Ja hold shortit olisi hyvä, ettei ne sitten törmäile tuossa risteyksessä. Mutta katsotaan, mihin toi on menossa tonne, ei huolta. Toi on menossa tonne, ei huolta. Kyllä toi ehtii sitä ennen. Redwood 416 cleared for takeoff. Redwood 931 line up and wait. Asa oli Asiana, vai oliko? Mikäköhän sä nyt olit sitten? Sanotaan sille jotain dorkaa, niin se toistaa. Eikö se oli Alaska? Niinhän se oli. Hyvä, hyvä, hyvä. Kylläpä sä menit pitkälle. Mihin sä haluat tulla? Ah, no niin, toi on ihan hyvä. Okei, pitäisikö meidän päästää se? Päästetään vaan. Okei, Korean 1-1. Hetkinen, kuka sä oot? Onks mä antanut sulle lupaa lähteä? En. Hyvä. Korean 1-1, taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. Sano Korean Air ihan niin kuin se oli sanonut... Finnair. Hyvin hämmentävää. Sitten kun se on päässyt tosta, niin sitten nää saa lähteä. Redford 931 cleared for takeoff. Redwood 416, contact departure. Mm-hmm. Redwood 416, contact departure. Noin. Aha, tuolla joku, joka odottaa vuoroa. Ei ollutkaan, kun se oli menossa. Jumaliste, mä oon tehokas. Alaska 465, line up and wait. Mihin Delta on menossa? Tonne, hyvä. Delta 2757, taxi to ramp via Alpha Alpha Bravo. Antaa sen mennä ja sitten päästetään toi irti. Alaska 466, clear to land. Onneksi ne suosii laskeutumiseen tota raittia, niin mä saan jengin pois täältä leftiä pitkin. Tässä kohta ollaan tilanteessa, jossa mä oon purkanut koko jonon, mikä on aika super.
Superb. Tietysti meidän pisteet on roimakkaasti miinuksella, koska siinä oli se yksi dorkailu yhdessä välissä. Southwest 1955, taxi to runway 24 left. Tänne voi sanoa ihan noin vaan, koska sille ei ole kauhean monta reittiä sinne. Tai sitten itse asiassa Southwest 1955, taxi to runway 24 right via Echo 7, Victor. Alaska 465, cleared for takeoff. Redwood 9031, contact departure. Mä heitin ton Southwestin 24 raitille ihan vaan se vaihtelun vuoksi. Southwest 3368, clear to land. Se kyllä joutuu odottelemaan hetken. Leftillä se olisi saanut lähteä ihan saman tien. Joten se oli tyhmä idea, mutta too late. Southwest 1955, taxi to runway 24 left. Mä vaihdoin sen takaisin vielä, koska se pystyy kääntyä tuolta vielä. Okay. Southwest 1955, clear for takeoff. Koska mä pystyn lähettää sen ihan saman tien. Alaska 465, contact departure. Jumaliste, mä olisin hyvä tässä oikeassa kielämässä. No en oikeasti, koska mä aiheutin joihin katastrofin, mutta oikeassa elämässä ei kauheasti mielellään edes sitä yhtä katastrofia. Oot sä tulossa vai menossa? Mä en enää muista. Sä oot menossa. Joo. Mutta joo, homma alkaa olla aika kondiksessa. Continental 1503 cleared for takeoff. Southwest 1955, contact departure. Joo. Kaikki on clearattu, kaikki on tähän jatkuis, niin kuin ties vaikka kuinka kauan, koska kello on 15 vailla kaksi paikallista aikaa, joten tullaan ruuhka-aikaan. Mutta mä luulen, että tämä on aika hyvä kohta lopettaa tämä video, koska me päästiin hyvään pisteeseen, missä kaikki on niin kuusta selvää. Ja saitte varmaan käsityksen, millainen simulaattori on Tower. Kenties pelaan tätä uudestaankin, koska mulla on tähän myöskin maailman vilkkain lentokenttä. Mä hommasin sen aikana ihan lisäosana. Atlanta. Se on Deltan hubi. Tai oikeastaan se on edes hubi, vaan se on niiden base. Joten niin basso. Joten sen takia sillä on ihan sikana jengiä ja ihan sikana lentokenttää. Lentokoneita ja kaikkea sitä, joten Continental 1503, contact departure. Niin se on hektistä. Tänne tuli joku, joka ei kutsunut mua. Jos haluu, että pääsee... Ei, kun toi on toi, jonka mä oon unohtanut... Nero 7544 cleared for takeoff. Mä unohdin ton tonne varmaan
kuinka kauan aikaa sitten. No siinäkin on, että oikeassa elämässä se olisi kyllä huhuillut vähän, että hei, entäs minä? Eagle Flight 3061, taxi to runway 24, left via Sierra Echo. Mut joo, tällainen on Tower, huutomerkki 2011. Tässä on tullut uusi versio, Tower 3D, mutta se on paljon arkademaisempi, se ei jotenkin jaksa kiinnostaa, ja nyt muuten tulee katastrofi, koska toi on menossa justiinsa sinne, mistä toi on lähössä, ja se on jumi, josta ei pelastuta, joten ups! Se meni ihan vahingossa pois päältä. Kuinka siinä nyt niin kävi? En mä tiedä, ei kai sillä nyt niin väliä.